Olemme täällä keskellä Sysmän metsää ja löysimme hirvittävän havainnon tuolta kallion takaa. Tulkaa katsomaan. Tämä on Abi originaali. Hän on hurja poika. Varokaa häntä. Hän on paha. Saako haastatella? Joo. Ymmärräksä mua? Tuuksä? Tule. No niin. Hei. No niin. Mikä on teikäläisen nimi? Atte. Atte! Melkoinen nimi on tuolla. Mikäs tää sun kotis nimi on? Kivi. Olemme siis kivessä. Siis kivessä. Hän on vitsikäs. Missä sinun äitis on? Äiti. En tiedä missä äitinsä on. Se on hyvin surullista. Entäs isä? En tiedä. Onko sinulla suruja? On. Ei. Hän tappaa minua. Nopea. Lätikarku, jatkamme tästä ihan hetken kuluttua. No niin, me etsimme tätä kauheaa otusta. Tulkaa. Hän on piiloutunut meiltä, koska ei tainnut tykätä äiti- ja isäuutisista. Hänellä on varmaan veli. Siellä hän on! En uskalla lähestyä. Pitäisi varmaan ammattilaiset kutsua apuun. Varmaan jotkut historoitsijat. Oi. Hei, kaveri. Katsotaan. Lasia. Asia. Ota. Oi vittu. Anteeksi tämä kielenkäyttö. Onko ikävä isä? Miksi sinä naurat? En tiedä. Mikä on ongelmasi? Oletko ongelmanuori? Soita 1404566667. Se auttaa. Nonni. Nyt lähti se. Olemme täällä vieläkin jahtaamassa Atte-nimistä hirmumiestä. Koska hän heittelee nyt kaiken maailman sammalta ja kaikkea. Ei uskalla mennä lähelle. Hän voi heittää keppejä ja kaikenlaista. Mutta mennään täältä. Joo, mennään täältä takaa. Varokaa se uutta. Taitana on hiljaa. Tää on vähän rämeikköistä tämä. Ai! Äkkiä varokaa. Kiviä. Hän heittelee kiviä. Ei kun sammaa. No niin. Olemme täällä turvassa nyt. Voimme pommittaa takaisin häntä. Vaikka kävyillä. No niin. Valmistautukaa yllätyshyökkäyksiin. Tästä täältä tulee. Oi vittu. Perkele. Perkele Fabiani. Ai se on tämä.
pahoinpitelen. Tämä loppuu tähän nyt. No niin, me ollaan täällä. Tiedä mikä. No Petra jo. Me ollaan täällä tiellä. Sain tän hirmu äijän kiinni ja lähdetään tästä kohti Sysmän keskuspoliisia. Semmoista ei oo kyllä, mutta Hartolassa. Terve. Noniin, soitettiin poliisita. Tulee ihan kohta hakemaan tätä. Ei helvetti. Taas se juoksi. No, lähdetään perään. Säkin paskiainen. Tässäkin tässä keppiä. Perkele! Tule jo! On vahva jätkä. Ei me nyt pystytä häntä ottamaan kiinni. Joudutaan menemään jonnekin suojaan. Jatkamme kohta. Niin, nyt on keppi. Nyt lähtee peistä. Kuvaaja kannattaa varmaan pysyä vähän kauempana. On miehet hommissa. Tää on vaan kuollut. Dumpata se johonkin. No niin, tarvitaankin varmaan vielä keppiä. Tää on vähän, ei ollutkaan kuollut. Viedään tää tänne. Jätkä on ihan sekaisin vaan mikäli ei ollut. Takaisin tänne. Vähän vauhtia. Ei ne varmaan ne poliisitkaan tule. Heitetään. Lähtee päin. Noin.